No terve. Se onkin sitten vuoden viimeinen päivä. Pistin Jontikan käyntiin tossa. Pitää pikkusen polttopuita siirrellä mökkilöille ja vielä tähän pihaankin. Napakka pakkanen 16-17 astetta tässä. Yhä edelleen taitaa olla. Tänä aamuna oli silleen aika vilpoisat olosuhteet. Mutta eiköhän se siitä jonkun asteen tässä päivän mittaan lämpene. Viskasin tossa verkkokauppatilaukset postiin vielä tänä aamuna ja ei mitään sen ihmeellisempää. Mennään Tuville. Topi valmistautuu vuoden vaihtumiseen. Topi on muuten semmonen koira, että se ei ole paljon rakettien paukkesta koskaan. Siis ei se ole tiennyt niistä. Niin, se ei niinku. Niin, mutta ei ole niinku nuorempana aikana, ei se ole koskaan pelännyt. Jees, mummolla on täällä taas paistamiset menossa, eli sillä on piirakan paistut taas vaihteeksi. Maltoitko joulun jälkeen pitää yhtään taukoa? Joulupäivät peen taukoa. No niin. Eli tässä on nyt. Kaikelle paistamiselle pidettiin joulupäivät taukoa. Joo. Sittenhän meillä on sinällään, kun juhlitaan tätä vuoden vaihtumista, niin meillä on myös täytekakun paistoa tässä, koska Tainalla on syntymäpäivät tälle vuoden viimeinen päivä. Niin juhlitaan sitten Tainan synttäreitäkin aina. Pitää se täytekakku tehdä, kun on viimeinen lapsi, niin piti olla vuoden ensimmäinen, mutta tuli vuoden viimeinen. Ja niin. Hän nyt täytekakku hänelle, piirakat ja täytekakku. Niin. Minkälaiset muistot on Tainan syntymästä? Eikö ollut aika kylmä silloin? Joo, Tainan syntymäaika oli justiinsa se kaikkein pahin vuoden vaihe. Vuonna 86. 86-87 vuoden vaihe oli se. 2 kuukautta oli niin jumalaton pakkanen, että kuviteltiin, että vanhassa talossa ei lapsi tarkene, mutta onneksi oli noita sähköisiä lämmittimiä lisänä ja kaikki meni ihan hyvin sitten. Että 2 kuukautta oli kyllä ei tarvinnut mitään muuta kuin uunia lämmitellä. Oli ihan mahdottoman kylmä talvi. Joo. Jatkuvasti oli 25 ja 30 astetta pakkasta ja tuntui, että ei sitä kessiä tule koskaan, vaan kyllä se siitä sitten parin kuukauden päästä vähän helpotti. Ei ole ihan semmoisia talvia ollut. Ei ole semmoisia talvia sen jälkeen minun muistin mukaan ollut. Niin. Että kyllä oli kova talvi. Se jää mieleen, kun Taina syntyi. Ja keskussairaalassa rupesi joku lämpölaitoksen piippu kuotumaan ja kauhea. Ai niin, se oli silloin sekin. Se oli just se. Jaa, mitä siinä niinku? Siinä, minä en tiedä oikein se, jotakin natinoa oli alkanut kuulua sieltä lämpölaitoksen piipusta. Se oli monta kymmentä metriä korkea, minä en muista miten korkea se oli. Ja sitten kun oltiin siellä osastolla, niin siitä osastosta tehtiin sitten synnytysosasto, kun joutuvat synnytysosasto siirtämään kokonaan pois sieltä, kun pelkäsivät, että se piippu kaatuu sen laitoksen pialle. Niin. Se oli hurja. Se jäi mieleen kyllä ikuisesti. Se oli siitä pakkastalvesta justiinsa. Että ja kyllähän ne sen sitten korjasivat, minä en muista myöhemmin purettiinko se kokonaan pois, mutta ainakin tuettua sai ne sen sitten, että ei mitään onnettomuutta tapahtunut siinä sitten. Jos katsojilla on muistikuvia tai muistoja tuosta tappauksesta tai miten se on mennyt, niin pistäkää kommentteihin. Se oli semmoinen. Tässä on nyt tämmönen pikkunen kakku tulossa sitten ja ei ole kovin suuri, kun ei ole nyt ihan varmuutta, jos me tästä lähdetään juhlimaan Tainan synttäreitä vaikka tonne jonnekin kirkon kylille, niin ei sitten tarvita isoa kakkua, kun ei ole hirveästi porukkaa tänne tulossa. Semmoiset piirakka nyt sitten. Tämmöiset piirakkajutut ja nyt tehdään se kakku. Nyt on kakku pöydässä, odotellaan vielä päivän sankaria tähän saapuvaksi. Mutta hörpitään tässä välissä kahvit ja otetaan vaikka piirakkoa. Katsotaan ihan tämmöisen lyhyen videon nyt ajattelin tähän väliin tehdä. Pitää tosiaan varmaan lähteä vielä rilluttelemaan tänään tuonne kylille Tainan synttäreitä juhlimaan. Ja tässä nyt sitten sitä ennen vielä noita polttopuuhommia vähän tehdä, kuljetella tuonne mökkilöille ja vähän pihaan nosto polttopuita, että saadaan pettyyn tuvat lämpiminä.
Niin tämmöistä. Mutta oikeastaan nyt niin kiitoksia kaikille YouTube-kanavan seuraajille ja muiden Sisulassen somekanavien seuraajille tästä kuluneesta vuodesta. Kiitoksia myös kaikille, jotka olette ostaneet Sisulassen hunajaa. Ja kiitoksia kaikille, jotka viime kesänä kävitte meiltä marjaa poimimassa ja ostamassa, vaikka viime kesänä nyt ei sitä marjaa vielä niin paljon tullutkaan. Toivottavasti ensi kesänä tulee paremmin, jos hyvin kasvustot talvehtii ja näin. Kiitoksia myös kaikille meidän lomamökkiläisille, eli jotka olette vuokralla olleet meidän lomamökeillä. Ja kiitoksia myös hunajan jälleenmyyjille, totta kai. Niin, tämä vuosi on ollut tupettamisen kannalta nyt aika paljon hiljaisempi mitä edellinen vuosi, mutta nyt ensi vuonna, tulevana vuonna me nyt sitten revitellään ja tulee niin paljon videoa ihan kuule kyllästymiseen asti kaikille, vai mitä? Niinpä tehdään, joo. Niin nyt panostetaan oikein voimakkaasti tupettamiseen. No ei nyt luvata, mutta yritetään kuitenkin vähän aktivoitua. Että minun on ehkä vähän kuitenkin harmittanut, että tänä vuonna olisi hyvin paljon ollut kuvattavaa, mitä nyt sitten jäi kuitenkin kuvaamatta, niin yritetään suoriutua ensi vuonna tuosta paremmin. Mutta ei oteta kuitenkaan ressi asiasta. Mummokin alkaa tottua tuohon kameraan, niin mummo jotain ennen ressiä. Mutta ei ole vaikka oman kanavan perustaa vielä. Jos kerkivä. Piirakan paasantaa ennättää. Niin. Minun pitäisi kerätä vielä vähän editoida sitten. Niin. Sinulta se ei välttämättä onnistu. Ei varmaan onnistu. Tiedä häntä, mihin häntä vielä vimmaatuu, kun uusi vuosi alkaa. Niin, noista nyt vielä, että kiitoksia oikein paljon näistä mukavista kommenteista, mitä on monilta tullut ja palautteesta ja myöskin näistä viesteistä, että on aina tullut ihan yksityisviestilläkin sähköpostilla ja tekstiviestillä ja muita kanavia pitkin, niin mukavia viestejä teiltä, niitä on ollut mukava lueskella ja onhan sitä tänä vuonnakin tavattu taas uusia ihmisiä, mukavia ihmisiä on tutustuttu, paljon. Ketkä on tämän YouTuben kautta meidät tunnistanut. On tulleet käymäänkin. Tulleet ihan käymään ja sitten on tuolla Turuilla ja Toreilla tavattu myös, eli tuolla ihan kylillä on monesti tullut joku hihasta vetäsemään ja tarinalleni on ollut yleensä aina ollut kyllä ihan mukavia kohtaamisia, että ei ole vielä ollut mitään negatiivista sanottavaa. Niin. Negatiivista tullut siellä vastaan. Että edelleen niin kuin YouTube on ei ole tuonut mitään negatiivista, että ihan positiivisella linjalla on menty tämän kanssa kyllä. Eipä siinä muuta kuin oikein mahtavaa uutta vuotta kaikille ja turvallista vuodenvaihetta, niin palailemme sitten ensi vuoden puolella taas näihin käpsämissiin. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta.